Niin. Oho. Siinä on nyt jäljet, mutta bussi lähti karkuun. Se olisi lauantai ja Gillan eka europeli. Sitä ennen mennään kuitenkin keskiviikkoon ja tutustutaan Gillan uuteen vahvistukseen, Lassi Hurskaiseen. Lassi on ihan ekoja tubettaja, ketä mä oon nuorempana kattunut ja kenen videoista mä oon ottanut inspiraatio. Mut Jonnet ei muista, joten mennään ajas taaksepäin ja tähän tulee muutama Lassin trickshot. Nauttikaa. With accuracy. And number two is consistency, right? Here people bike everywhere, so let's put the finished driving balance to a test. Yeah, okay. No niin, ollaan saavuttu lauantain pelipaikoille ja nyt on vasta keskiviikko, ollaan kuvaamassa Lassi Hurskaisen, mikä tää on? Julkistusvideo. Julkistusvideo. Tulee aika sairas settiä. Terve! Moi, moi. Mitä ukko? Hyvää vaan. Mitä tää tänään tehdään? Joo, siis tänään tehdään siis Gillan, miten mä nyt sanoisin, tervetuliaisvideo, eli niin kuin lanseerataan mut tähän joukkueeseen. Ja tehdään muuten aika isosti. Sun seuraajat varmaan Jason Nikkisen nähnyt, niin hän on rakentanut siis niin hienot käsikirjoitukset, että mä en ole ikinä nähnyt mitään niin hienoa 8-sivuinen PDF. Ideana olisi se, että me lämätään pallo täältä tonne kentälle. Joo. Ja tonne. Tähän on siis legendaarinen tämmönen. Kyllä. Ilmaiset liput. Tää on itse asiassa aika hauska, että tässä vähän niinku ympyrä sulkeutuu, kun 13 vuotta sitten, niin, kun rupesin tekemään YouTubea, niin tolla kentällä tein maalin ja niinku päästä päähän. Ja silloin oli semmonen jabulaani, semmonen pallo, se oli ihan sikakevyt ja se lähti sit ihan tuulen mukana ja se oli itse asiassa samana päivänä kuin meikäläisen uki hautajaiset. Tuli suoraan hautajaiset tänne kentälle. Ei mitään lämmittelyä, mä tulin suoraan Jenkeistä, en ole koskenut palloa siis moneen viikkoon. Ja ekan kerran paitsi on vihellyt tuossa pallomaahan. Ihan tsäkellä. No, Leska-avustuksella. Nyt kato, ympyrä sulkeutuu. Ai, nyt 13 vuotta myöhemmin. Mut jos keskiympyrää Jaso ajatteli, niin sinne vähän matkaa. Sinne vähän matkaa ja nyt ei ole myötätuulta, mutta pakko sanoa, että on Gillan vastaanotto aika ollut hieno tähän seuraan. Pakko sanoa, että tämmösiä ruvetaan heti kehittelemään. Kaikki mitä tapahtuu näiden pelien ympärillä, että ketä on jeesaavassa ja minkä tasosta äijää siellä on, niin kaikin puolin niin on hatun nosto. Jep. Hieno olla messissä tässä. Mitäs sulle muuta kuuluu tälleen? Nyt kun mentiin tästä 10 vuotta taaksepäin, niin mitä tässä välissä tapahtuu? Mitäs nykyään teet? Mä tein hyvin monenlaista. Itse asiassa tää on sinänsä hyvä paikka, kun mä tein nykyisin myös Pongfinity-nimistä YouTube-kanavaa. Ja meillä on toimisto tuossa ihan vieressä, tuossa Meilahdessa. Ja sitten ensimmäisen kerran, kun mulla oli semmonen oma YouTube-sivuprojekti tossa, niin mä kuvasin ekan videon Pongfinityn kanssa, niin se ekan video alkoi tästä kalliolta. Jätkät istu tuolla takana, tuolla alhaalla, ja Miikka laittoi täältä niin pingiksen pallon suoraan siihen kuppiin. Tää on niinku ollut monella tavalla. Tossa kentällä mä saan ensimmäisen TV-työn, joka oli sit tässä Boltilla, oli toimisto meillä. Riihilahden vanha toimisto oli tuolla ylhäällä. Ja eli nyt ollaan niinku historiallisella paikalla oikein. Joo. Mut tästähän on niinku hyvä laukoa muuten. Mut joo, jatkamme. Joo, siis itse asiassa mulla on tuolla sitten, mä toin oman tekonurmen. Mä tarvin teidän jeesi tää kantaa niin. Se kohtaa. Mut nykyisin teen tosiaan sitä YouTubea, on aika paljon myös kameran takana. Tai aina kun mä tein noit niinku YouTube-juttuja, niin mua aina kiinnosti myös se, niinku se kamerahomma ja edit-duunit. Ja sit Jenkeissä mä sitä samaa opiskelinkin. Et nyt mä teen sitten sitäkin. Kannataanko mä sun tekonurmi? Ei, kannattaa tekis. Aina pitää tuoda oma tekis. Siis joo, mäkin luulin, että mulla on niinku auton takaluukussa kaikki mahdollinen, mutta ei mulla kyllä tekonurmea siellä ole. Koska ei tiedä, milloin tarvitsee. Saat sen? Joo. Viedään se tonne. Jätetään se sinne, niin voi sit heittää auto pois. Sä teit jo viime reenipelissä. 4. No niin. Tähän piknik. Voidaan jättää tähän. Lähdetään hakemaan Gillan kamat ensimmäistä kertaa.
Ei pakko antaa kreditti jäbälle kyllä trickshotista. Mä eilen pistelin lisää. Ja... Tee joku ylärimahaaste, okei. Okay. Ihan sikamakeet, mut pakko sanoa, että eilen kyllä siis kiva päästä myös vieraaksi ohjelmaan. Iso kiitos kun tulit, koska miksi mä trickshot ei tehnyt, kato siellä on ollut inspiraationa Dude Perfect ja Lassi Hurskainen ja mitä näitä nyt on. Niin... Mä olin siis näitten niinku videoiden kautta pääsin siis Barcelonaan semmoisen kuvaukseen ja sit siellä oli edesmennyt Ken Block, joka driftasi, teki nyt YouTube-videota autolla ja näin. Ja sitten Neymar oli siinä ja pääsin niinku tapaa hänet. Ja mulle annettiin niinku 10 chanssiä, että se Ken Block niinku driftasi autolla ja sit mä ammuin niinku pallon ja se auto lähti driftaa mun takaa näin. Sit mä ammuin, sitten driftasi se auto näin ja mun piti osua siihen autoon. Se pallo osuu maahan, niin se on jo 50 metrin päässä. Sitten tuottajan kanssa treenattiin niin 10 kertaa, että se tuli siltä näin syliin ja näin. Sitten mä sain 10 yritystä ja sitten se on 100 ihmistä niin kuin tuotannossa kattoo silleen. Ja megafonilla ne tsemppaa, mutta en osunut. En osunut ja sitten sanoit, että nyt on niin kiire, että on mentävä eteenpäin. Ei se aina paine. Sitten kun on Neymar kattamassa, niin ei se ole niin helppoa aina. Mutta niin mä en tiedä, että missä me pitää olla. Ai niin, onks meidän pukukoppi soi? Ei, mulla on mitään asiaa. Onks hyvä? On. Kyllä toi tummansininen pukee soi. No se kaventaa. Joo. Ja. Vaikka sanoo siitä Neymar-keissistä vielä se, että se tuli tälleen kädet tuosta kuvauksin näin. Sitten ihan flekunhan ei yhtään kiinnostunut potkin mitään. Sitten pisti After Effectsillä sen pallon mennä aikaan paikkaan. Sitten mä sain pallon tälleen, sit se seisoi maaliin ja sitten nää ehkä vetäisi. Sitten piti heittää sille niinku 30 metriä pallon rintaan näin. Sitten mä heitän sen. Sitten se menee niinku tästä ohi. Se seisoo tässä, mistä näyttää näin. No jos on ollut hommannut pikku kuvan kautta meidän. Jasalin jaksossa oli vaan Ferrari. Annetaanko tässä niinku mielikuvat, että mä ajan tämmöisen lautuun koko ajan? Mut hei, mitä tiedät vastustajasta? Siis mä itse asiassa nehän on pelannut yhden pelistä romanialaista jengiä vastaan. Eli se meidän toinen vastustaja, niin siitä oli striimi. Katsottiin striimi, mutta oli aika huono laatunen, pimeä ja vastavalo ja oli kuvattu silleen kentän maanpinnalta, niin ei saanut ihan täyttä selkoa, mutta sanotaanko, että kovin vastustaja mitä on ollut, mutta ei millään tavalla mahdoton. Mut siis se on hyvä vastustaja. On hyvä, mutta striimin välityksellä on niin vaikea sanoa jotenkin. Joo, niin on. Mut sanotaan, että on niinku kovin vastustaja mitä on ollut. Hei, ihan tähän meidän sivukysymys, että kuka tuo oman tekoon mulle? Mulla on aina oman tekoon. Mennäänkö hetkeksi tonne autoon lämmittelee kaikki, niin katsotaan siinä, missä järjestyksessä kuvataan. Joo. Niin. Tää kaveri ei saa virustuinen lauantaisi. Heti kun tulee nousu vitosen, niin jätket painaa 300. Joo. Nyt kun mun tässä on droppailtu Neymar ja Ashley Cole, niin mikä on niinku kivoin tämmönen fanikohta? Ei nyt fanikohta, mutta tämmönen ammattipelaajakohtainen tai joku. Onko sulla joku jäänyt erityisesti mieleen? Zlatan. Oho! Kaleja. Galaksissa teki ajokorttia, istu pöydässä tälleen. Itse sun. Zlatan has to do a driver's license like everyone else. Teki itsestään niinku tommosen... Valtava persoona. Sehän se brändi on. Niin siis joo. Vihdoin löytynyt Jasonillekin kilpailija tämmöisessä, että ketä ihmisiä on tavannut. Ei. En todellakaan pärjää. Mä oon tavannut Lassia ainakin. Tää ei oo mikään kilpailija. Ei nimenomaan. Mut sit kun täällä porukalla käydään istuu alas, niin kyllä varmaan hauskoja tarinoita. Joo. Mitä kello on? Metallia. Oli pakko tästä. Tää toinen kerran on pelkästään äijän videolla. 5-1. Nyt alkaa kuvaukset ja tähän tulee lopputulos, eli Lassi Hurskaisen team reveal. Welcome to the Gilla FC producing video. Niin kysyit sä jätkiltä, että voiko mä tulla reeneen? No en mä ilmoittanut mitään, mutta mulla on kyllä idea, että mitä voitais tehdä. Sulla on aina joku idea. No niin Lassi, pistä palloa pojille ja jos se ei onnistu, niin palata verkkarit. Siis tosta hiekalta. Hiekalta. No varmaan potki sen hiekalta. Mulla tää maa tekis.
Pitkät kuvaukset. Ja nyt hetkeksi kotiin rauhoittumaan ja... Joo. Hyvää huomenta. Se olisi vuoden isoin peli. Vuoden isoin peli. Kaveri ei kattonut Champions League-finaalia. Nyt on aamulla viime videon ohjeen mukaan punajuurimehut tehty, eli verisuonet pitäisi olla laajat ja happi kulkee, mutta lähdetään hakemaan Lassi Urskaan ja mennään lounaalle ja sitten mennään ajoissa hallilla haistella tunnelmaa. Totta kai jo perinteeksi muodostunut Poviet lounas. Tämä on pienen miehen tuollekin tiedä. Tai pitää laittaa viisaksi zoomi. Oota. Silloin vaan tiedät, että meni niin myöhäiseksi, että vittu silmät meni. Oli. Tosikin toi on aika kiusallista. Miten tuohon vastata? Mm. Miten tähän, kun sä tuut näin? Joo, sopra. Ja oot sä silleen tälle, annat sä suojaa, hei, niin. Takas counterin. Toi vois olla uusi. Se vois. Mä näytän teille salaisen aiheeseen. Tämän mä haluan nähdä. Mä kuulin jotain juttua. Ja kyllä te tiedätte muuttia, että sä vähän verran kaiken, mikä niinku vaan jeesaa vähänkin. Katso sieltä! Teekö toi Empulle? Joo. Terve. Hei, nyt voi kääntää katse sitten ilman matsia. Onks jännittynyt? Sanoit, että joskus on peleissä ollut semmonen vähän jopa negatiivinen jännitys. Sano, nyt on pelkkä semmonen odottavainen ja positiivinen. Et ei silleen niinku tärisytä, mut haluu vaan päästä pelaamaan. Joo. Mulla on hyvä valmistautuminen. Mä yli hotellia on sen tunni sitten. Sitten mä menen tähän ja mä luulen, että me saatetaan ehtiä vielä Boltille syömään sitä nopeasti. Niin. Syödään tosi nopeasti. Voidaanko ottaa yksi kysymys, mikä on niinku legendaarinen, mikä kysytään kaikilta. Mitä sä oot edes päätynyt Killaan, koska mä en edes tiedä. Tiedätkö kukaan? Siis mä olin kuullut joukkueesta, olin nähnyt somea. Ei mulla silleen ollut minkäännäköistä niinku kuvaa mistä tai mitään, minkäännäköistä mielipidettä tai muuta tai semmoista ajatusta, että voisi niinku joskus pelata. Ja sitten Seemore järjesti semmoisen reissun, niinku La Liga Experience, mikä idea on se, että näytetään jokainen oman maan mediassa niinku somen puolella ja telkkarin puolella, että mitä on La Liga. Lentokentällä tapasin ekaan kerran siis, ketkä lähti sinne mukaan niinku somepuolen tekee. Ja se on Nikkinen ja Olli Litmanen. Totta kai, Jason Nikkinen. Kuka muukaan? Ja sit niinku tutustuttiin sen reissun aikana ja siitä se niinku sitten lähti se niinku ensikosketus Killaan. Pikkuhiljaa tuli enemmän ja enemmän. Yeah. Ja sit oli puhelu, kun oli kaus ohi niinku pöksyyssä. Olli vaan soitti, että haluat sit tulla pelaajista. Mä sanoin, joo, se kesti noin 30 sekuntia. Se oli näin yksinkertaisesti. Okay. Siinä vaiheessa oli jo tutustunut niinku. Nee, nee. Mun on pakko myöntää vielä, että mä tein, ei tästä ole pitkä aika, niin Veikkausliigassa pikku kämmin, kun oli Killan peli, niin tuli ruudusta, niin mä puhuin Aston Villasta. No, tuolta tekee aika moni silleen, että se Jaakko Parkkalikin on silleen, että tämä pelu Aston Villa. Joo, keskitytään syömiseen ja mennään stadikalle. Siellä on semmoinen lehdistötilaisuus huon, niin mennään ottaa Lassin kanssa lehdistötilaisuus. Kiitos! Mulla olisi pari lippuakin tässä autossa kyllä. Haluaisitko kaksi lippua? On meillä liput tullut. Tää on lisäämässä pari uhkaajafania. Heitetään nyt pojille liput, kun ne innostu. Tai pojille, miehille. Siinä on pari lippua. Ei, kiitos. Hei, kiitos. Nähdään. Pidätte ääntä sit ihan. Ihan varmaan pidetään. No niin. Ei, tiedätkö, noin me tarvitaan. Jep. No hei, meidänkin polttariporu. Oi Suomi! Taas ilufrendi. Toinen ei ole pitänyt lyödä sellaista normirumpua, vaan bongorumpua. Yeah. Huomatteko, miten paljon iloa voi tuoda ihmisille Killan lipuilla? Heti alkoi lauroa. Joo, oi Suomi. Niin. Oho. Mitä myös tulisi? Eikä kuka jäi lauroa? Tuo auto meni se bossi. Kato. Mutta bossi kuitenkin meni. Bussikuski puhuu kuulemma luuri. Ha. Siinä on nyt jäljet, mutta bussi lähti karkuun. Joo. Se kuski olisi voinut edes käydä kattoon. Oli se ihan se, joo, ja sehän meinasi vetää tuosta Teslan kulman seuraavaan. No siis kato, nythän tässä käy niin, että ihminen, joka tulee tähän, niin sitten soittaa poliisille. Sitten poliisi alkaa selvittää. Eli kaikista paras olisi, että tämä ihminen saisi tietää, että tämä bussi on osunut. Ja miksi tämä bussi tuli tästä? 200 bussia. No se kaveri varmaan soitteli just ohjeita, että mä oon täällä näin, että mihin mun pitäisi mennä. Minä olen ollut näin hienossa autossa. No.
Niin, silloin kun siis tuli ekoihin treeneihin, niin mulla oli niin lämmin vastaanotto, kun ei mulla nyt ihan ehkä vielä killankamoja ollut, eikä vieläkään, niin mulla oli pöksyjen takkia kaukaa jo Max huutaa. Me ei oltu siis ikinä tavattu, niin ota toi päälle! Moi, mä ollaan siinä. Kiva tuolla reeneen. Joo, ei kyllä. Siis heti niinku asetettiin standardi. Ja uskotaan omaa brändiä, eikö näin? Joo, just näin. Mut otetaan vähän mallia tänään tosta bussista, että mennään aika rytinä. Mä arvoin päivällä suljettossa. Eiku niin, kun sä ottaa valtaan. Gillan peli 3:lta! Lippui saa ovelt vielä! Ilari painaa 3-1 ja meikä ottaa lämmöt. Mut ei tiedä missä se peli on. Voltilla! Ja liput alkaen. Liput alkaen 6 € junnuilta ja... Oliks se 11? 5 € junnut, 10 aikuinen. 5 € junnut ja 10 aikuinen. Tuo yks nainen kämpi. Tuot pari lähti jo mieleen, mielenosoitukset kävelee. Ne on poliiseja. Noin lähti. Nyt nopeesti vaihdu paloja. No niin, kello on 12, eli totta kai 3 tuntia ennen peli tullaan paikalle, koska me ollaan nykyään niinku ammattiurheilija. Miten siistelikin hengailla tuolla, tiiätsä, tuolla niinku tälleen kävelee niin. Vähän siellä. Terve. Tuo Saarisen Janne. 3, 2, 1. Yes. Mä joudun puristamaan, Aina harjoittu näin penkillä istuun. Hei, tää on vika kerta, kun mulla on kamat päällä tänään. Tän jälkeen mulla onkin tietysti toppatakki päälle. Ah, niin, no mut ei, me ollaan samassa näin. Oli aika nätti video. Mähän en tehnyt mitään, ne oli ne muut, jotka tekivät. Niin, mutta syytä tehdäkin. Niin. Joo, kato kun yhden treenit on uuden coachin kanssa. Ootsä ollut täällä alta? Mä oon ollut maanantaista asti. Niin, täällä sä oot ollut tekemis videon ajan. Käytännössä. No oot sä viime yönäkin täällä? Ootsä käynyt himasmattuissa huikaa? 3 Just laskettiin tuossa maanantaista ja lauantaihin, niin tietysti joka päivä on. Keskiarvo 17 tuntia per päivä. Vietetty täällä? Tempaissa. Okei. Okay. Ei täällä. Mutta onko nyt, niinku tämä on tietysti suuri päivä, niin onko vähän sille, että nyt on kaikki duurit tehty, nyt voi vaan nähdä? Ei oo. Sitten joulukalenteri. Hirveä kasavia hommia ja kaikki äijät on vielä liikenteessä. Mutta niinku, tämä on vähän silleen, että kun me ei ole ikinä tehty mitään tapahtumaa, niin niin. Nyt yhtäkkiä 5 haukattiin. Silleen, en mä sano liian iso pala, mutta huge pala. Kiva kuulla vähän kato taustoista. Joo. Ei olekaan vaan sitä niinku kentällä pelaa. Kun ei sitä tiennyt yhtään. Tervetuloa jossa lehdistötilaisuuteen. Kiitos. Ensin kysymys kaikille, että millaista peliä odotatte tänään? Mä yritin katsoa sitä YouTube-videota. Mutta se oli niin kova sade, että mä en sano mitään se selvää. Se oli ihan karse. Mutta se teki ekan maalin niin kaukaa vaparista ne prahalaiset. Lähti palloleija tälleen, niin tänään keskitytään niin kaukolaukauksiin, että pitää olla tarkka. Odotan, että tulee aika fyysinen kamppailu, että siellä oli sporttisen näköistä isompaa tyyppiä vastassa. Kaikkihan tietää Lassi Hurskaisen YouTube-videot, niin kerroppa sun niin futistausta muuten, missä oot pelannut ja millä tasolla ja niin kuin, minkä luokan kaveri on niin kuin, ihan futispuolella? Mä lähdin Joensuussa, niin kävin nämä junnujoukkuet läpi ja sitten mulla kävi semmoinen tuuri, kun mä olin 19, että mä pääsin jo vähän nuorempana treenaan ykkösen kanssa. Siis niin kuin Jipossa ykköstä. Mut silloinen veskari Mikko Ikonen veti oman jalan päältään ruohonleikkurilla ja lähti pari parvasta irti. Niin pääsin pelaamaan niin kuin 20 peliä ykkösessä. Niillä niin kuin peleillä niitä kuvattiin. Sitten mä tein niistä semmonen highlights-videon. Ja pääsin sillä videolla jenkkeihin, saan stipendin. Eli se oli niin kuin tarpeeksi korkealla, oli pelannut silloin. Sitten mä olin siellä, aina kun kävin Suomessa, niin pelasin kakkosta. Aina kesät ja sitten Jenkeissä yliopistoon. Ja sitten sen jälkeen muutin takaisin Joensuun, pelasin Jipos ykköstä. Sitten siirryin IFK:hon. Sen jälkeen Joensuussa on pelannut vielä. Sen jälkeen on pelannut pääkomisella vaan 3 ja Pöksys nyt 2 viime kaudella. Ja aika vaihtelevasti kaikki. Mutta on pelannut koko ajan, se on niinku tärkeää. Tällainen on niinku mun futisura. Huomio, musa pois. Okei, Denki! Kundit, ois meidän eka europeli ja tällä mennään isolla.
Hienoa, että täällä on näin paljon jengiä paikalla. Ja nyt mä haluan antaa pienen puheenvuoron meidän päävalmentaja Litmaselle. Eli Litmanen. No mitä tässä? Onko kaikilla hyvä fiilis? Se on pääasia. Täällä joku on saanut lämpöä, joku ei. Seurajohto otti yhteyttä ja nyt oli kyse siitä, että yksi Litmanen ei riitä. Jätkä, tänään on hei pelipäivä. Se tarkoittaa siis sitä, että on juhlapäivä. Eiks vaan? Kyllä. Nyt kun mä katon tätä jengiä täällä. Spesiaalijengi. Joka ikisellä teillä on jotain spesiaalia. Sen takia te tässä jengissä olette. Nyt se spesiaali pitää saada tuonne kentällä. Eiks vaan? Come on! Huippufudiksessa, urheilussa, yleensä. Motivaatio. Siitä kaikki lähtee. Onko joku teistä ollut aikaisemmin voittamassa Fenix Trophyä? Ei ole. Aika hiljaista. Ei minäkään. Nyt sitten kysymys on siitä. Halutaan me voittaa se Fenix Trophy? Yksi lisäys vielä. Hype. Yksi lisäys. Nautitsä asiat. Kovin montaa suomalaista jengiä ei enää ole eurokentillä. Eikä pelaa kansainvälisiä pelejä. Puukaja, Globi ja te. Pitäkää se mielessä. Spesiaali päivä, spesiaali ryhmä, spesiaali ottelu. Hoidetaan homma! Pitää sanoa kameralle, että mä oon ite vetänyt miljoona meet-and-greetiä ympäri Suomea, mutta mä oon käynyt ite yhdessä meet-and-greetissä itse. Ja se on Jari Litmasen meet-and-greetissä. Saan yhteiskunnan. Sä rikoit mut niin monella tapaa, maksoin kuussa monta sataa, et sain käydä niitä jakaan, baby. Sä jätit mulle mökyn aamunen pitkän vuoden takaa, mutta thank God on vapaa. En oo vastannut sulle vuoteen, sä silti koraat mun luuri. Tää meidän leffa on jo nähty, sun on turha ottaa mun movie. Mä en enää korjaa sulle luuri, ihan kiinni, kun mä kiinni, sä et voi enää ohjaa mun tuuli. Ei tarinoi, mä oon faktoja, teit valintoja ja mä jatkoin ihan eri teille. Joo, nyt ne panikoi musta lafkoi. Ei aika enää sun episodeja. Villa. Mut niin monella tapaa maksoin kuussa monta sataa, et sain käydä niitä jakaan, baby. Sä jätit mulle mökyi mahaan monen pitkän vuoden takaa, mutta thank God on vapaa. I made it. Fenix Trophy ottelu Kila FC Kannatorsa päättynyt tulokseen 2-4. Kiitos kaikille katsojille. Arvoisat katsojat, mikäli haluatte tavata Kila FC pelaajia ottelun jälkeen, pysymään vielä katsomossa. Joukkue kiittää seuraavaksi kaikkia katsojia kentältä käsiin. Omasta puolestani haluan kiittää. Upeeta katsoa, oli upealla mukana. Hyvänäköistä pelaamista oli parhaimmillaan ja hirveä taistelu. Mulle ei ainakaan jäänyt semmoista fiilistä, että olis halunnut pistää tänään kaikki ne peliin ja sitä tarvitaan aina. Vastas oli oikein hyvä jengi. Tänään ei riittää enempää, mutta pää ylös ja tästä jatketaan. Yksi juttu vielä! Jari on avannut uuden Instagramin ja nyt otetaan selfie. Miten se pitää tehdä? Painottaa tuota yönappia. Yönappia on siinä. Noniin! Loistava jätkä se! Joo, no niin, Pekka täältä Sanomilta. 2-4 päättyi peli, niin mikä on äijillä fiilis?
Joo, totta kai ikävä tappio, että voittoa lähdettiin hakemaan ja saatiin ihan hyvä alku siihen, mutta huomaa kyllä, että ei olla pelattu hirveästi noita 90 matseja, että siinä alkaa vähän niin kuin harkkapeleissäkin, että toisella puolella alkaa pikkuhiljaa niin kuin ruuti jaloista loppumaan ja vastustaja sai siihen sitten hallinnan ja pari maalia, että kyllä tässä tarvii niin kuin talven lähteä vähän kuntoon kehittää, että ollaan valmiit sitten keväällä ottaa voitot näistä peleistä ja klaarataan vielä homma kotiin. Henry Hunnan 7. On kuulemma jotain huhuja tulevista talvikaudesta. Siinä on jotain siirtohuhuja. Saadaanko minä sun kertoa noin?